yhteiskuva. Joo. Otetas. No, otat sä sen? Joo. Joo. No niin. Okei, nyt sä voit poistua, kun ei halusin painottaa. Mä tulin tänne ihan ilmatteeksi, kun mä en oo kuitenkaan mikään hintava pappi. Ja muistakaa tänä iltana kosketella toisianne ja tehkää hyvää. Ja teillekin ihan normaaleille, jotka olette tulleet tänne, niin kyllähän se loppujen lopuksi on näin, että ei se kerta homoa tee. Että jos on nuoria, tarvii rahaa. Tää oli pikkasen tämmönen nolohetki tää nyt tietysti, kun mä tulin ja ai nyt se tuo mulle tota kukkaa, mitä mä pääsen asettelemaan. Tuommoista kimppua kun katsoo, niin vois kysyä, että kuka on kuollut, mutta joo. Kiitos. Kiitoksia. Joo. Mä tähän loppuun kerron vielä semmoseen, että sattuu noloja juttuja nyt kun näitä valmistujaisia ja muita ollut, niin mulla kävi justissa semmonen nolohomma. Kun mä olin yhdessä rippijuhlissa, niin se on muuten, se on vähän oloa. Sillä tavalla pappia hekoltuttaa, no nyt se kävi niin, kato kun mulla kävi semmonen nolo juttu, että mulle tuli siis ihan hepulikohtaus rippijuhlissa. Tää oli vähän vaikea osalle teistä, mutta kyllä saattaa kotimatkalla sitten aueta. Oikein hauska illanjatkoa ja hienoja sateenkaaripöstöjä.